Mainiota iltaa kaikille. Tervetuloa seuraamaan Ursan syksyn viimeistä esitelmätilaisuutta. Kuvittele seisovasi sellaisen planeetan pinnalla, jossa ei ole koskaan yö, vaan taivasta täplittää joka hetki satoja huikean kirkkaita tähtiä ja jokainen loistaa kasvoillesi kuin täysi kuu. Tällaisia planeettoja välttämättä ole, mutta liki kaikkia galakseja näyttää kiertävän liuta tällaisia hyvin tiiviitä tähtiryppäitä, pallomaisia tähtijoukkoja, joissa on tyypillisesti noin 100 000 tähteä. Linnunradaltakin tällaisia tunnetaan liki 200 ja kaikkein suurimpien galaksien ympäriltä tällaisia on löytynyt tuhansia. Hyvin pitkään pallomaiset tähtijoukot oli tämmöinen kiusallinen mysteeri. Niiden tähdet näytti olevan vanhempia kuin maailmankaikkeus itse ja vasta havainto universumin kiihtyvästä laajenemisesta ratkaisi tämän ongelman, mutta tästä huolimatta pallomaiset tähtijoukot on universumin kaikkein muinaisimpia rakenteita. Mitä pallomaiset tähtijoukot nyt tarkalleen on ja miten ne ovat syntyneet? Mitä ne voi kertoa universumin historiasta? Syntyykö modernissa maailmankaikkeudessa niitä enää lisää? Onko kaikki joukon tähdet todellakin syntyneet samaan aikaan? Meillä on tänään tullut kertomaan pallomaisista tähtijoukoista tutkija Natalia Lahen astrofysiikan Max Planck-instituutista. Tervetuloa. Moikka vaan. Joo, tosiaan. Olen tutkinut nyt pallomaisia tähtijoukkoja simulaatioissa semmoiset, sanotaan viitisen vuotta. Ja mä nyt kerron teille ison osan siitä, mitä mä itse niistä tiedän tämän aikani, tutkimussuurani aikana, mitä mä oon näistä nyt oppinut tämmöisessä tunnin mittaisessa pläjäyksessä. Eli ihan nopeasti vaan siitä, että kuka mä oon, niin mä valmistuin tuosta Helsingin yliopistosta pari vuotta sitten sieltä Kumpulan tiedekampukselta. Mä oon nyt postdoc-tutkijana täällä Max Planck-instituutissa Saksassa Münchenissä, tuossa vähän Münchenistä parikymmentä kilsaa pohjoiseen. Tämmöisessä kuin Max Planck Institute for Astrophysics, eli astrofysiikan Max Planck Instituutti. Ja täällä instituutilla on muutamia tämmöisiä pääpainoalueita, mitä me tutkitaan suurimman osaksi laskennallista astrofysiikkaa, mitä mäkin itse teen. Eli mallinnetaan maailmankaikkeutta, galaksien syntyä, kosmologiaa, tähtien evoluutiota simulaatioiden avulla. Ja sitten tieteellisistä aihealueista. Meillä on täällä galaksin syntyä ja kehitystä tutkitaan tosi paljon. Suurenergia-astrofysiikkaa, esimerkiksi röntgensäteitä, mitä tuolla avaruudessa on, kosmologiaa ja niin kuin varhaisen maailmankaikkeuden ilmiöitä. Sitten uutena alueena on tähtien fysiikka. Meille tuli uusi tollainen instituuttijohtaja just tässä ihan vähän aikaa sitten, joka keskittyy noihin ihan yksittäisten tähtien syntyyn, elämään, kuolemaan. Ja sitten meillä on myös kenttäteoriaa, mikä mulla ainakin menee aina vähän yli hilseen, mutta et aika laajasti kaikennäköisiä tämmöisiä maailmankaikkeuden ilmiöitä meillä täällä tutkitaan. Ja tämä kuva tässä on kuva siitä meidän instituutista. Täällä meidän tutkimusalueella on itse asiassa kolme isoa laitosta, jotka tutkii kaikki tähtitiedettä. Tuossa kuvan oikeassa reunassa ei näy tässä kuvassa, mutta siellä on toi ESOn päärakennus, eli niin kuin Euroopan tämmöinen tärkeä havaitsevan tähtitieteen instituutti, ja sitten on kanssa toi Max Planck Institute for Extraterrestrial Physics, eli extraterrestrialistisen fysiikan, eli niin kuin maapallon ulkoisen fysiikan tutkimuslaitos tuossa kuvan yläpuolella, eli meillä on yksi maailman isoimmista tähtitieteen tutkimusyksikkö ryppäistä täällä Karhingissa, Bavariassa. Joo, eipä musta sen enempää, että mennään nyt sitten tähän itse aiheeseen, eli pallomaiset tähtijoukot. Nämä siis, jos karkeasti nyt niin kuin määritellään, mitä on pallomaiset tähtijoukot, niin ne on tosi vanhoja. Suurin osa niistä, mitä me tunnetaan, on yli 10 miljardia vuotta vanhoja. Ja nämä on tosi massiivisia, niin kuin ihmisten ja tähtien mittakaavassa tosi massiivisia systeemejä, eli ne on niin kuin kymmeniä ja satoja tuhansia auringon massoja, ja siellä on satoja tuhansia tähtiä. Ja mikä tekee näistä niin kuin
erikoisia tässä, mikä tekee pallomaisen tähtijoukosta pallomaisen tähtijoukon, on se, että kun se on vanha ja se on massiivinen, niin se on pysynyt sen koko elämänsä 10 miljardia vuosia kasassa ihan sen oman tähtiensä painovoiman avulla. Eli näissä systeemeissä esimerkiksi ei ole pimeätä ainetta niin kuin galakseissa, vaan että nämä, siellä on vain niin paljon tähtiä pakattu yhteen paikkaan silloin, kun se on syntynyt, että ne vaan pysyy kasassa, vaikka ne esimerkiksi kiertää galakseja 10 miljardia vuosia. Ja meillä on Linnunradassa näitä tunnetaan tosi paljon, ja mä kasasin tähän vaan muutaman esimerkin. Tässä on meidän lähin pallomainen tähtijoukko M4, se on tuossa muutaman tuhannen valovuoden päässä. Sitten meillä on tämä kaikkein kirkkaimmista puhutaan aika usein, kun pallomaisista tähtijoukoista puhutaan, niin se on tämä Omega Centauri. Se on massiivisin tähtijoukko, mitä meillä on tässä meidän linnunradassa. Se on yli miljoona auringonmassaa. Ja sitten esimerkkinä me voidaan myös havaita tuolta meidän naapurigalakseista, esimerkiksi noista Magellanin pilvistä, me voidaan havaita pallomaisia tähtijoukkoja. Tässä on yksi esimerkki sieltä Magellanin pilvistä. Näillä on jo MGC-numeroita, ne ei ole välttämättä nimetty yksittäisinä. Että näitä pallomaisia tähtijoukkoja nyt on näissä galakseissa meidän omassa linnunradassa ja lähigalakseissa ja kaikissa galakseissa, mitä tuolla avaruudessa näkyy, niin niitä vaan nähdään kaikkialla periaatteessa. No siis me tunnetaan jotain päällä 150 pallomaista tähtijoukkoa linnunradassa. Niitä ehdokkaita siihen, että mikä olisi pallomainen tähtijoukko tuolla taivaalla, niin niitä tulee ihan vuosittain tulee uusia, kun on syvempiä ja syvempiä tähtikartoituksia. Ja tässä on yksi ihan viimeaikainen esimerkki tältä vuodelta, missä ne tutkijat katteli muutamaa aluetta tuolla taivaalla ja yritti katsoa, että josko nämä olisi pallomaisia, vanhoja pallomaisia tähtijoukkoja. Ja nämä kuvat tässä on vähän erinäköisiä kuin ne, mitä mä äsken näytin, että näistä tämmöisistä kuvista pallomaista tähtijoukkoa ei voi silmin enää oikeastaan löytää, niin kuin varmaan huomaatte, että siihen tarvitaan sitten jo statistisia menetelmiä, että siinä tarvii olla tutkijoillakin jo tietokonetta vähän paremmin hallussa. Että tässä nyt on esimerkki, että muutama näistä, mitä tässä kuvassa on ihan varteenotettavia uusia ehdokkaita pallomaisille tähtijoukoille linnunradassa, ja osa ei. Että jos mun pitäisi tässä nyt katsoa, niin tämä tuossa keskellä nyt varmaan olisi aika selkeä, mutta ei näistä muista kyllä. Ja mä merkkasin tähän nyt, että mitkä näistä on pallomaisia tähtijoukkoja ja mitkä ei. Noin, mitkä on ruksittu, niin ei ole. Että tämmöistä se on nykyään yrittää löytää sitten pallomaisia tähtijoukkoja esimerkiksi linnunradasta. Ei ole ihan yhtä helppoa kuin silloin satoja vuosia sitten, kun katteli vaikka sitä Omega Centauria, mikä on semmoinen kirkas, hyvin selkeä pallo tuolla taivaalla. Sitten mä ajattelin, että voisi laittaa nämä pallomaiset tähtijoukot vähän mittakaavaan tälleen tähtitieteilijän näkökulmasta, että millä skaaloilla nyt sitten liikutaan, kun puhutaan pallomaisista tähtijoukoista. Niin jos me lähdetään liikkeelle meille kaikille tutuista skaaloista, eli niin kuin esim. Planeetoista, niin planeetat on pieniä verrattuna tähtiin. Massiivisimmat planeetat, eli esimerkiksi Jupiter, on muutamia prosentteja tai promilleja auringonmassasta. Massiivisimmat eksoplaneetat on muutamia prosentteja auringonmassasta, mutta sitten taas Merkuriukset, Venukset, niin ne on ihan tosi pieniä verrattuna edes tähtiin, että ne on sitten jo promilleja, eli tosi pieniä silleen, niin kuin tähtitieteellisessä mittakaavassa. Sitten meillä on tietenkin tähtiä, ne on ihan hyviä yksiköitä näin niin kuin massaa ajatellen, eli no, auringonmassa on tietenkin yksi auringonmassa, mutta yleisesti ajatellen tähdet on sieltä muutamasta prosentista auringonmassaa pariin sataan auringonmassaa. Massiivisimmat tähdet tuossa Magellanin pilvissä on jotain paria sataa auringonmassaa. Ja tähtien läpimitta, no, auringon läpimitta on semmoiset vähän päälle 100 maan läpimittaa. Ja sitten isoimmat tähdet taas voi olla ihan siis kymmeniä, satoja auringon läpimittoja, että ne isoimmat tähdet on jo sitten aika isoja verrattuna meidän omaan pikkuaurinkoon taas.
Sitten taas vähän isommalla skaalalla meillä on, jos puhutaan tähtijoukoista, niin yleensä jaotellaan avoimiin tähtijoukkoihin ja pallomaisiin tähtijoukkoihin. Avoimet tähtijoukot on vähän kevyempiä. Ne on vähän niin kuin höttösempiä kuin mitä nuo pallomaiset tähtijoukot on. Et niissä on sanotaan kymmenistä aina kymmeniin tuhansiin tähtiä, eli ne on tuommoisia niin kuin kymmenistä kymmeniin tuhansia auringonmassoja kertaluokaltaan. Ja niiden läpimitat on silleen valovuosia, ehkä kymmeniä valovuosia. Kun sitten taas verrataan näihin pallomaisiin tähtijoukkoihin, missä on kymmeniä, satoja tuhansia, miljoonia tähtiä, niin nämä avoimet tähtijoukot, niissä on vaan vähemmän massaa ja ne on vähän niin kuin pienempiä sitten sitäkin kautta. Pallomaisten tähtijoukkojen läpimitat on semmoisia kymmeniä valovuosia, ehkä satoja, isoimmat on ehkä satoja valovuosia läpimitaltaan, niin se pääero just näiden avointen tähtijoukkojen, näiden pallomaisten tähtijoukkojen välillä on se, että noi pallomaiset tähtijoukot on vaan niin massiivisia, että sitten jos vaikka maan tuolla linnunradassa havaitaan avoimia tähtijoukkoja, niin ne yleensä on nuoria, koska ne hajoaa, ne vähän niin kuin ne menettää tähtiä, kun ne kiertää täällä galaksissa, ja ne vaan niin kuin hajoaa sitten elämänsä aikana hyvin nopeasti verrattuna noihin pallomaisiin tähtijoukkoihin, jotka ne vaan on semmoisia kuulia, mitkä vaeltaa tuolla galaksissa ja pysyy elossa sitten se miljardia ja miljardia vuosia. Sitten tässä niin kuin mulle viimeisenä skaalana on tietenkin galaksi, eli esimerkiksi niin kuin vaikka linnunrata, missä on sitten jo miljoonista tuhansiin miljardeihin tähtiä, pelkästään tähtiä, ja niiden läpimitat on sitten jo sadoissa tuhansissa valovuosissa. Et galaksit tietenkin sisältää kaikkia näitä, mitä meillä tässä vasemmalla on, ja me voidaan sitten esimerkiksi havaita meidän omassa galaksissa ja sitten ulkopuolisissa galakseissa palomaisia tähtijoukkoja esimerkiksi. Mutta sitten tässä niin kuin galaksin mittakaavassa pallomaisetkin tähtijoukot on aika pieniä niin kuin koko skaalaltaan. Että joo. Et kaikkein tärkein pallomaisten tähtijoukkojen havaitsemisessa meillä on tämä oma linnunrata, missä me voidaan oikeasti niin kuin melko läheltä katsella noita pallomaisia tähtijoukkoja. Et sitten kun mennään ulkopuolisiin galakseihin, niin sitten ne alkaa olla melkein sellaisia pisteitä tuolla taivaalla, että ne pitää vähän sitten ajatella vähän eri lailla sitten, että miten niitä tutkitaan. Että täällä me voidaan linnunradassa katsoa yksittäisiä tähtiä jokaisessa pallomaisessa tähtijoukossa, niin kuin vaikka nämä kuvat tässä osoittaa. Kun sitten taas ulkopuolisissa galakseissa on vähän semmoisia pisteitä sitten siellä. No tässä meidän linnunradassa, mä otin tähän nyt ihan semmoisen artistin näkemyksen siitä, että minkälainen linnunrata on ja missä ne pallomaiset tähtijoukot linnunradassa on. Niin tässä on nyt semmoinen niin kuin ylhäältä päin katsottu kuva, eli vähän niin kuin sieltä kiekon päältä katsottu kuva siitä meidän linnunradasta. Tuossa näkyy toi keskuspullistuma ja sauva siellä keskellä. Ja sitten on nämä kierteishaarat, spiraalihaarat, niin kuin meidän linnunradassa tunnetaan aika hyvin. Ja sitten on tuo aurinko tuolla no tässä illustraatiossa puolessa välissä ulkoreunaan, eli jossain siellä parinkymmenen tuhannen parsekin päästä tuolta keskeltä, parinkymmenen tuhannen valovuoden päästä tuolta keskeltä, niin tässä on se meidän mittaskaala niin kuin linnunradassa. Sitten jos katsotaan sivulta tätä meidän linnunrataa, eli sieltä niin kuin kiekon suunnassa sivulta katsottuna, niin me nähdään tietenkin se meidän kiekko, missä aurinko itse siellä istuu siellä kiekon tasossa. Se kiekko koostuu tähdistä ja kaasusta. Sitten sitä itse kiekkoa ympäröi semmoinen tosi vanha tähtihalo. Siellä keskellä on se keskuspullistuma taas, mikä meilläkin näyttää semmoiselta pallolta siellä niin kuin galaksin keskustan suunnassa. Ja sitten nämä pallomaiset tähtijoukot tässä kiekossa on tuolla niinku yleensä siellä kiekon ulkopuolella. Eli ne ei ole siellä samalla lailla siellä kiekossa, niin kuin me istutaan aurinkon kanssa, vaan nämä pallomaiset tähtijoukot tosi usein on siellä tähtihalossa siellä niinku ulommissa osissa sitä galaksia. Ja tämä on yksi ominaisuus, mikä
mikä on hyödyllinen niiden sitten, mihin niitä voidaan käyttää, että ne ei ole siellä kiekossa, mihin me esimerkiksi ei nähdä tuonne toiselle puolelle kauhean hyvin, vaan ne on siellä ulkopuolella ja niitä voidaan sitten käyttää, hyödyntää erilaisiin käyttötarkoituksiin. Linnunradas esimerkiksi on kyllä pallomaisia tähtijoukkoja myös siellä kiekossa itsessään. Ne on luultavasti syntynyt siellä kiekossa. Ne on nuorempia, ne on monesti, niissä on enemmän niin kutsuttuja metalleja, eli ne on niin kuin, syntynyt myöhemmin siinä galaksin evoluutiossa, kun sitten verrataan näitä, mitkä on siellä halossa, nämä pallomaiset tähtijoukot, niin ne on yleensä niitä, ne on hyvin vanhoja, ne on luultavasti tullut ulkopuolelta. Mä selitän tuosta vähän lisää myöhemmin. Eli täällä ne on täällä ulkopuolella. Ja kaikissa galakseissa, missä me niitä havaitaan, niin niitä jos löytyy täältä haloista, ne kiertää niitä galakseja siellä ulkoosissa. Tämä on yksi niistä tärkeistä ominaisuuksista, mihin niitä voidaan sit esimerkiksi käyttää, hyötykäyttää tota, niiden galaksien ominaisuuksien määrittämisessä. No, pallomaisista tähtijoukoista, siis ainakin linnunradassa, me tiedetään tosi hyvin paljon ominaisuuksia. Me tiedetään niiden massat, niiden iät, minkä kokoisia ne on. Nämä kertovat tosi paljon siitä, että vähän niin kuin, että mistä ne on tullut ja miten ne on elänyt. Me tiedetään niiden kemiallinen koostumus, eli kuinka paljon erilaisia alkuaineita niissä on ja miten esimerkiksi suhtautuu siihen, mitä me tiedetään, mitä auringossa vaikka on alkuaineita. Että me voidaan sitten niinku vertailla esimerkiksi just näiden palomaisten tähtijoukkojen kemiallista koostumusta aurinkoon tai sen galaksin tähtiin, missä ne on. Ja sitten tärkeitä ominaisuuksia palomaisilla tähtijoukoilla on se, että missä ne on siellä galaksissa, niin kuin, että onko ne siellä halossa vai onko ne siinä kiekossa. Ja sitten, että kuinka nopeasti ne esimerkiksi kiertää sitä galaksia, eli minkälaisilla radoilla ne on. Onko ne semmoisilla radoilla, mitkä kiertää ympyräradoilla siellä kaukana ulkona, vai käykö ne esimerkiksi joskus siellä keskusosissa. Nämä kans kertoo jotain niiden, että mistä ne on tullut. Ja kaikille näille suureille on myös tähtitieteilijälle tärkeää se, että miten nämä suuret on jakautunut sekä siinä itse galaksissa niin kuin populaationa ne pallomaiset tähtijoukot, mutta myös niin kuin pallomaisten tähtijoukkojen sisällä. Eli esimerkiksi se, että jos me tiedetään pallomaisen tähtijoukon ikä, okei, se on hyvä, me tiedetään milloin se syntyi, mutta se, että jos me nähdään, minkälainen jakauma ikiä siinä pallomaisessa tähtijoukossa on, niin siitä me voidaan yrittää tulkita, että miten se syntyi se pallomainen tähtijoukko, että syntyykö se hitaasti vai nopeasti. Että tällaisia, että siitä jakaumasta sekä iissä että kemiallisessa koostumuksessa esimerkiksi saadaan lisätietoa ihan sen pelkän niin kuin absoluuttisen suureen lisäksi. Ja yhteen niistä kysymyksistä, mitkä oli siinä introssa, niin esimerkiksi tuo ikä, niin me tiedetään, että suurin osa niistä pallomaisista tähtijoukoista on se monia yli 10 miljardia vuotta vanhoja, mutta se jakauma niissä iissä on vaan muutamia satoja miljoonia vuosia, muutamia satoja miljoonia vuosia. Että tota, se on niin kuin paljon pienempi kuin mitä se ikä esimerkiksi on. Eli se, jos se ikäjakauma on vaikka ohut, niin me tiedetään, että ne on syntynyt hyvin nopeasti. Ja tämä on yksi niistä kysymyksistä, mihin mä kanssa yritän mun tutkimuksessa vastata. Eli miten nämä ikä- ja kemialliset koostumusjakaumat syntyy pallomaisessa tähtijoukossa. Nopeana, kuten siinä introssa myös sanottiin, niin pallomaisia tähtijoukkoja tosiaan löytyy ihan joka paikasta. Ne on tosi, tosi hyödyllisiä galaksien tutkimuksessa. Et esimerkiksi tässä on Pornax-kääpiogalaksi, missä on muutama pallomainen tähtijoukko. Joissain kaikkein pienimmissä kääpiogalakseissa ei itse asiassa ole yhtään, mutta ne on aika harvinaisia. Sitten tässä on toisena esimerkkinä ellipsigalaksi, siis semmoinen todella massiivinen galaksi, mikä on niin kuin linnunradasta vielä 10 kertaa isompi. Niin siellä on sitten jo niin kuin tuhansia pallomaisia tähtijoukkoja. Et nää, jokainen tämmöinen vaalea pläntti tässä on niin kuin tunnistettu
mahdollinen pallomainen tähtijoukko tässä galaksissa, että näitä on sitten isommissa galakseissa aika iso liuta. Ja linnunrata on sitten siellä jossain välissä, että se siellä niin kuin satojen pallomaisten tähtijoukkojen skaalalla. Ja joo, lyhyesti siitä, että mihin me voidaan sitten käyttää näitä pallomaisia tähtijoukkoja, kun me niistä niin paljon tiedetään. Niin tosiaan esimerkiksi siis, kun ne pallomaiset tähtijoukot kiertää siellä sitä emogalaksia, niin jo pelkästään siitä, että me katsotaan niiden paikat ja nopeudet, eli missä ne on ja miten nopeasti ne liikkuu, niin me voidaan tätä tietoa jo käyttää tosi hyvin siihen, että minkälainen massajakauma niissä galakseissa on. Tämä on hyödyllistä esimerkiksi just sen pimeän aineen niin kuin jakauman määrittämisessä galakseissa, kun pimeätä ainetta ei voi sellaisenaan nähdä, se on pimeätä, niin se, että meillä on jotain tämmöisiä tähtijoukkoja, jotka kiertää siellä galakseissa siellä tosi ulko-osissa, missä ei ole enää muita tähtiä paljon ollenkaan, niin tätä tietoa voidaan hyödyntää siihen, että voidaan yrittää määrittää, että paljonko siellä galaksin sitten sisäosissa esimerkiksi on pimeätä ainetta. Että ne on niin kuin ihan pelkästään paikoista ja nopeuksista saadaan jo tosi paljon hyödyllistä informaatiota galaksitutkimuksessa. Sitten on noista iistä ja massoista voidaan esimerkiksi tulkita tähtien syntyhistoriaa, eli jos me tiedetään, minkä ikäisiä ne pallomaiset tähtijoukot on ja paljonko niiden massa on, niin siitä me saadaan suoraan, että paljonko on syntynyt tähtiä missäkin aikaskaalassa silloin joskus menneisyydessä, kun nämä pallomaiset tähtijoukot on esimerkiksi syntynyt. Sitten kans se yksi niistä tärkeistä ominaisuuksista pallomaisista tähtijoukoissa on esimerkiksi linnunradassa on se, että näyttää siltä, että iso osa näistä tähtijoukoista on itse asiassa tullut linnunradan ulkopuolelta. Eli kun galaksit syntyy ja kehittyy sitä sillä lailla, että ne kerää materiaalia törmäämällä muihin galakseihin, ja linnunradassakin on tällä hetkellä menossa törmäys tuon Sagittarius Kääpiögalaksin kanssa, niin kun näitä galakseja törmäilee tänne linnunrataan vaikka, niin niissä monesti, niin kuin jo sanottiin, että pallomaisia tähtijoukkoja on kaikissa galakseissa, niin nämä törmäykset tuo mukanaan pallomaisia tähtijoukkoja, jotka ei ole syntynyt siinä itse galaksissa, vaan ne onkin syntynyt jossain muualla. Ja tätä kautta me voidaan yrittää sitten tunnistaa sieltä galaksien ulko-osista sellaisia pallomaisia tähtijoukkoja, joilla olisi samanlaisia ominaisuuksia. Että jos niillä on vaikka samannäköiset iät ja samannäköiset kemialliset koostumukset, ehkä jopa samanlaiset rata-ominaisuudet, eli ne on vaikka lähekkäin siellä taivaalla tai ne liikkuu samalla nopeudella siellä taivaalla, niin tästä voidaan yrittää tulkita, että ehkä ne on tullut samasta kääpiögalaksista vaikka esimerkiksi tänne linnunrataan. Ja tätä kutsutaan niin kuin galaktiseksi arkeologiaksi esimerkiksi, että yritetään löytää sellaisia pallomaisten tähtijoukkojen perheitä, mitkä olisi ehkä tullut samoissa törmäyskohtauksissa, samoissa galaksitörmäyksissä tänne. Ja silleen me voidaan yrittää tulkita sitten, että miten esimerkiksi linnunradan massa on pikkuhiljaa keräytynyt, syntynyt. Miten tämä kaikki tähti ja pimeä aine ja pallomaiset tähtijoukot on vuosimiljardien aikana keräytynyt yhteen. Tämä kuva on illustraatio just siitä, että mitä tuolle Sagittarius Kääpiögalaksille on tapahtumassa, että silloin miljardia vuosia sitten se on päätynyt tänne linnunradan gravitaatiokuoppaan, ja sitten se on kierrellyt täällä aikansa linnunradan keskiosia, ja se pikkuhiljaa menettää siellä massaa, ja jos siellä on pallomaisia tähtijoukkoja, niin sitten ne pallomaiset tähtijoukotkin päätyy sinne kiekkoon, ja tätä kautta sinne sitten semmoisia perheitä, esimerkiksi pallomaisia tähtijoukkoja päätyy. Että tämä on myös todella kuuma aihe esimerkiksi ollut tässä viime vuosina, että sieltä on löytynyt niin kuin kertaluokkaa 10 tällaista eventtiä, missä voidaan tulkita ihan vaan pallomaisten tähtijoukkojen perusteella, että on ollut törmäyksiä muihin galakseihin tässä menneisyydessä. No siis, joo, noin pallomaiset tähtijoukot on tosi hyödyllisiä ihan sellaisenaan, niin kuin ne kiertelee galakseja ja me nähdään niistä ominaisuuksia. Mutta se, että ne on
miljardeja vuosia vanhoja, niin se tekee siitä vähän vaikeaa yrittää tulkita, että miten ne itse asiassa on syntynyt, ne itse pallomaiset tähtijoukot. Että jos ne on yli 10 miljardia vuotta vanhoja suurimmaksi osaksi, niin sit, kun me yritetään tuolta taivaalta katsoa menneisyyteen, niin kuin tähtitieteilijät voi tälleen teleskoopeilla tehdä, niin meidän pitäisi katsoa sitten sinne niin kuin sanotaan 10 miljardin vuoden taakse, ja se on tosi, tosi kaukana. Maailmankaikkeus on 14 miljardia vuotta vanha, niin se on se maailmankaikkeuden ensimmäiset 2-3 miljardia vuotta, minne meidän pitäisi pystyä näkemään, että me nähtäisiin suoraan, että miten nämä palomaiset tähtijoukot on syntynyt. Se oli silloin sitä aikaa, kun galaksit ei vielä ollut kunnolla edes syntynyt, että palomaiset tähtijoukot on ihan niitä vanhimpia, kaikkien ensimmäisiä rakenteita, mitkä on syntynyt siellä kaukaisessa maailmankaikkeudessa. Ja tässä on vain yksi esimerkki niistä kaikkein vanhimmista palomaiset tähtijoukoista linnunradassa. Että no okei, jo niiden löytäminen linnunradasta on aika vaikeaa, niin kuin tässäkin näkyy, että se on, ensin saa arvata ja sitten pitää katsoa ihan statistisen metodin, että siellä varmasti on joku tähtiukko, ja tämä on 12,8 miljardia vuotta vanha, eli ihan ensimmäisen miljardin vuoden aikana tämä on täällä syntynyt, tässä on syntynyt sitten siellä kaukaisessa maailmankaikkeudessa. Ja niin se niin kun aikajana tosiaan menee niin, että ne syntyy siellä vanhassa maailmankaikkeudessa. Sitten galaksit alkaa syntymään ja galaksit törmäilee. Ja samalla lailla kuin mitä mä selitin niistä, että käppiögalaksit päätyy vaikka linnunrataan, niin sillä lailla ne pikkuhiljaa on päätynyt yhteen isompiin galakseihin. Ja tälleen sitten päädytään nykypäivään, missä meillä nyt on vaikka linnunrata, jossa on eri-ikäisiä pallomaisia tähtijoukkoja. Ja sitten näistä pallomaisten tähtijoukkojen iistä voidaan yrittää sitten niin kuin taaksepäin joko ajatella siitä, mitä siellä on tapahtunut siellä kaukana, tälleen, niin kuin, että me katsotaan nykypäivää, tai sitten me voidaan havainnoista yrittää oikeasti nähdä sinne kauas menneisyyteen. Ja tämä kauas menneisyyteen on se, mitä tuo James Webb Space Telescope yrittää nyt tehdä. Eli tämä oli se, mikä lähetettiin tuossa kesällä sinne L2. Se on yksi tarkimpia teleskooppeja, mitä meillä on ikinä ollut, ja se yrittää nyt katsella sinne ihan kaukaisimpaan maailmankaikkeuteen. Ja palomaisten tähtijoukkojen synty on yksen pääkohteista, mitä sillä yritetään nyt niin kuin nähdä. Tässä on esimerkki tuolta jostain 9 miljardin vuoden takaa, semmoinen kuin Sparkler-galaksi. Se on tämmöinen gravitaatiolinssin avulla nähty galaksi. Googlatkaa tuota Wikipediasta gravitaatiolinssit, jos haluatte lukea enemmän. Niin nämä palleroiset täällä, nämä tämmöiset keltaiset pallerot, niin nämä on ihan nuoria pallomaisia tähtijoukkoja. Ne on siellä 9 miljardin vuoden takana. Ne on jo ollut tämmöisiä palloja tässä galaksissa, mikä me nyt nähdään tuolla James Webbillä katsottuna sinne hyvin kauas menneisyyteen. Et verrattuna nyt vaikka näihin meidän omiin paikallisiin ikivanhoihin linnunradan pallomaisiin tähtijoukkoihin, niin 9 miljardin vuoden takaa me nähdään ne tämmöisinä palleroisina. Sitten jos me yritetään mennä sinne ihan ensimmäisiin pallomaisiin tähtijoukkoihin, niihin niin kuin, mikä tämä oli tämä 12,8 miljardia vuotta vanha, niin me nähdään niiden synty tällä tasolla, mikä tässä kuvassa on. Eli James Webb näkee sinne yli 12 miljardin vuoden taakse tämmöisellä tarkkuudella. Eli me voidaan sieltä yrittää nähdä tällaisia palleroita. Ja näiden perusteella meidän pitäisi yrittää tulkita, että miten nämä meidän nykypäivän pallomaistähtijoukot on syntynyt. Ja tämä on todella haastavaa. Tutkijoita on paljon, jotka yrittää tätä tulkita, ja tämä on ihan uusinta uutta, mitä tuolta James Webbiltä tulee nyt dataa, ja monta tutkimusryhmää tutkii näitä samoja datoja ja tulkitsee niitä vähän eri lailla, ja yritetään pikkuhiljaa saada jonkun näköinen käsitys, että miten nämä olisi ehkä syntynyt siellä ihan varhaisessa maailmankaikkeudessa. Ja tämä on niin kuin todella, todella mielenkiintoista, mutta myöskin todella vaikeaa, ja resoluutio
se, miten tarkasti me nähdään sinne kaukaisen maailmankaikkeuteen, niin se on hyvin, hyvin siinä rajalla, että auttaako se vieläkään, että tarviiko vielä jotakin vähän tarkempaa sitten tulevaisuudessa rakentaa tuolla teleskooppirintamalla. Mutta meillä on myös sitten täällä niin kuin nykyisessä maailmankaikkeudessa nähdään, että syntyy myös massiivisia tähtijoukkoja. Mutta me ei olla ihan varmoja, että onko ne oikeasti samanlaisia kuin pallomaiset tähtijoukot. Et meillä on esimerkkejä esimerkiksi ihan meidän omassa linnunradasta, että siellä on massiivisia tähtijoukkoja. Kyllä syntyy semmoisia niin kuin sanotaan kymmenien tuhansien auringonmassojen massaisia tähtijoukkoja. Mutta ne ei ole pallomaisia tähtijoukkoja vielä siinä vaiheessa, koska no, me tiedetään pallomaiset tähtijoukot vanhoina, kauan sitten syntyneenä. Et nyt meidän pitäisi jotenkin sitten määrittää, että onko nämä oikeasti vastaavia niihin kaukaisessa maailmankaikkeudessa syntyneisiin pallomaisiin tähtijoukkoihin. Toinen esimerkki on tämä Antenna ja galaksit, missä on tosi paljon tutkittu noiden massiivisten tähtijoukkojen syntyä. Et tässä on, mä zoomasin tuonne haaraan tuolla, niin siellä on kymmenien miljoonien auringonmassaisia tähtijoukkoja syntyy ihan suhteellisen lähellä, sanotaan niin kuin meidän linnunrataa silleen kosmologisessa mittakaavassa, että niin kuin miljoonien valovuosien päässä. Mutta joo, siinä on vielä jonkun verran tutkimusta, että onko nämä oikeasti, vastaako nämä nuoret massiiviset tähtijoukot sitten niitä, mitkä syntyi siellä kaukaisessa maailmankaikkeudessa. Että niillä on samantyyliset massat, ne on about samankokoisia, mutta esimerkiksi kemiallinen koostumus on yksi iso kysymysmerkki. Et se on yksi isoimmista tutkimusaiheista tällä hetkellä, että onko näillä samanlainen kemiallinen koostumus, samanlaiset ominaisuudet sisäisesti kuin sitten niillä ikivanhoilla palomaisilla tähtijoukoilla silloin, kun ne syntyi. Että siinä voidaan yrittää esimerkiksi vertailla näitä, mitä me nähdään tässä vähän lähempänä, paremmalla tarkkuudella, ja sitten niitä kaukaisen maailmankaikkeuden James Webb-havaintoja, niin näitä voi sitten esimerkiksi yrittää vertailla ja vähän saada selkeyttä siihen, että voidaanko me käyttää näitä nykymaailmankaikkeuden massiivisia tähtijoukkoja semmoisina niin kuin analogioina siitä, että mitä pallomaiset tähtijoukot teki silloin, kun ne oli ihan nuoria 10 miljardia vuotta sitten. Ja tämä on kanssa se, mihin simulaatiot osuu tosi hyvin. Eli me voidaan myöskin sitten, koska se on niin vaikeaa nähdä sinne kauaksi, ja kun se on vähän epävarmaa, että voidaanko noita nykymaailmankaikkeuden massiivisia tähtijoukkoja käyttää analogioina niihin palomaisiin tähtijoukkoihin, niin me voidaan yrittää vähän auttaa simulaatioiden avulla tätä tulkintaa. Eli me voidaan simuloida tähtien syntyä ihan supertietokoneilla. Tunnettuja prosesseja, astrofysikaalisia prosesseja siinä hommassa on niin paljon, että sitä ei voi enää käsin kynällä ja paperilla tehdä, mutta supertietokoneilla se onnistuu oikein hyvin, että pistetään vaan kasa tunnettuja yhtälöitä, miten tähdet syntyy, miten kaasu käyttäytyy, miten galaksit syntyy. Niin pannaan nämä kaikki yhdessä supertietokoneeseen ja katsotaan, mitä tulee ulos. Ja pallomaisten tähtijoukkojen kontekstissa meillä on periaatteessa kolme lähestymistapaa tähän hommaan simulaatioissa. Eli me voidaan simuloida silleen ihan niin kuin molekyylipilvien tasolla, eli ihan yksittäisiä semmoisia kaasupalleroita, mistä me sitten todella, todella hyvällä tarkkuudella seurataan, miten yksittäiset tähdet syntyy, miten ne tähdet säteilee, miten supernovat siellä räjähtelee ja miten ne syntyy semmoisessa ihan hyvin, niin kuin sanotaan, yksinkertaistetussa, isossa mittakaavassa vähän yksinkertaistetussa asetelmassa. Sitten me voidaan simuloida galakseja, niin kuin esimerkiksi linnunrataa tai niin kuin vaikka sitä antennaa galaksia, minkä mä näytin tuossa äsken. Me voidaan simuloida galakseja tai galaksien yhteen törmäyksiä. Ja yrittää katsoa, että miten näissä pallomaiset tähtijoukot syntyy, miten tähdet syntyy.
Ja sitten kolmas suuntaus on noin kosmologiset rakenteen ja muodostuksen simulaatiot, mitkä sitten simuloi ihan kokonaisia paloja maailmankaikkeutta. Siellä syntyy galaksit ja galaksijoukot ja jossain määrin sitten pienemmillä skaalilla tähdet ja tähtijoukotkin sitten ihan semmoisissa kokonaisissa paloissa maailmankaikkeutta. Että tässä on yksi esimerkki semmoisesta kosmologisesta simulaatiosta. Nämä kaikki paneelit on niin kuin tähtien tiheyttä ihan samalla lailla kuin mitä, jos me katsotaan vaikka ellipsigalakseja tai kiekkogalakseja kuvissa, mutta simulaatiosta. Ja nämä kirkastumat täällä, tuommoiset pienet pallerot, niin ne on vähän niin kuin pallomaisia tähtijoukkoja, mitä siellä simulaatiossa syntyy. Että kosmologisessa simulaatiossa voidaan seurata sitä niin kuin ihan galaksien syntyä ja sitten tähtien syntyä ja palomaisten tähtijoukkojen syntyä jollakin tarkkuudella. Näistä erilaisista suuntauksista tietenkin on se, että jos halutaan tosi tarkasti seurata pienen skaalan juttuja, niin me joudutaan karsimaan sitten isomman skaalan jutuista. Et esimerkiksi noissa molekyylipilvisimulaatioissa ei sitä galaksia siellä yleensä ole, että se on sitten semmoinen pienen skaalan simulaatio. Ja sitten taas, jos on tällainen kosmologinen simulaatio, niin kuin mikä tässä on tämä kuva, niin ne kaikkein pienimmän skaalan ilmiöt, niin kuin vaikka yksittäiset tähdet, niin niitä ei pystytä ihan sillä tarkkuudella simuloimaan kuin mitä sitten siellä vaikka molekyylipilvisimulaatioissa pystytään. Että näissä simulaatioissa nyt sitten pitää vähän niin kuin valita, että mitä sieltä, minkä skaalan ilmiöitä halutaan seurata ja mistä voidaan karsia. Ja nykyään esimerkiksi siellä skaaloilla, mitä mä simuloin, mä oon tässä keskialueella, mä simuloin galakseja ja galaksitörmäyksiä, niin näillä skaaloilla voidaan jo simuloida ihan yksittäisiä tähtiä samaan aikaan niiden galaksien kanssa. Eli tämä on se niin kun, kaikkein hienostunein taso tällä hetkellä tuolla keskiskaaloilla, että voidaan niin kun simuloida ihan yksittäisten tähtien elämää, mutta sillä lailla, että siellä on myös se koko galaksi siinä sitten mukana elämässä, syntymässä ja elämässä. Ja mä nyt näytän pari videota, miten voisi palomaiset tähtijoukot syntyä simulaatiossa. Nämä on mun työstä, missä me siis otetaan kääpiögalakseja ja törmäytetään ne yhteen ja katsotaan periaatteessa, mitä tapahtuu. Eli me otetaan semmoisia kaasurikkaita kääpiögalakseja ja laitetaan ne radoille ja annetaan niiden törmätä ja katsotaan, miten tähdet syntyy, miten tähtijoukot syntyy. Näissä simulaatioissa me nähdään, että pallomaiset tähtijoukot syntyy ja sitten kun tähtiä syntyy, niin sieltä tulee tietenkin paljon. Tähdet säteilee ja tähdet räjähtelee supernovina, niin siitä tulee semmoinen tietynlainen takaisin kytkentä, mikä sitten sotkee sen koko systeemin hyvin sekavan näköisen tilaan. Mä laitan tämän pyörimään ja näette kyllä, mitä mä sitten tarkoitan. Eli noi galaksit lähtee tuolta törmäilemään yhteen ja sinne syntyy tähtiä tuohon niiden väliin. Sitten ne törmää uusiksi, kun ne menee semmoisella ESA-radalla. Ja sitten alkaa syntymään nuo palomaiset tähtijoukot, että nuo kirkkaimmat alueet tuolla nyt sitten on semmoisia palomaisen tähtijoukon massaisia tähtijoukkoja tässä simulaatiossa. Mä annan tämän nytkin pyöriä tässä pari kertaa, että ehtii katsoa kaikki nämä paneelit. Nämä paneelit on siis tähtien tiheys, kaasun tiheys, kaasun lämpötila ja kaasun paine. Yksiköistä mä voin sanoa, että kirkkaampi on aina isompi, eli enemmän tähtiä, enemmän kaasua, kuumempaa ja enemmän painetta on aina kirkkaampi alue. Mä tykkään itsekin katsella näitä aina viikoittain, koska nämä on todella mielenkiintoisia videoita. Tosiaan tuolla ne syntyy, paljon syntyy tähtiä tuolla niin kuin keskusalueella, ja sitten kun alkaa ne tähdet säteilemään ja räjähtelemään, niin sitten se kaasu, mikä näissä galakseissa oli, niin siellä kyllä käy huonosti, kun sinne sitä energiaa pannaan niin paljon. Nämä on sanotaan satoja kertoja pienempiä kuin mitä linnunrada esimerkiksi on, että
nämä galaksit yrittää mallintaa sitä, mitä siellä kaukaisessa maailmankaikkeudessa esimerkiksi tapahtuu, että tämmöisissä pienempien rakenteiden törmäyksissä ja pienempien rakenteiden niin kuin kääpiögalaksien kasvaessa, niin tämä on se semmoinen hypoteesi sille, että miten pallomaistähtijoukot olisi voinut syntyä siellä kaukaisessa maailmankaikkeudessa. Tämä oli se, miltä se galaksitörmäys näytti isolla skaalalla. Me voidaan myös mennä sitten sinne pienemmille skaalalle ja zoomailla vähän tuonne keskiosan sisälle ja katsoa, että missä siellä se syntyy se pallomainen tähtijoukko. Eli tämä on zoomaus ihan tuonne keskiosiin, missä siellä syntyy semmoinen melkein miljoonan auringonmassainen pallomainen tähtijoukko. Vaan tämänkin tästä pyörimään. Nämä paneelit on samat kuin tuossa äskeisessä videossa. Täältä reunalta tulee semmoinen iso aukko, minkä aikaisemmin syntynyt iso tähtijoukko puhaltaa tuolta reunalta. Ja se työntää tuon kaasujakauman täältä semmoiseksi filamentaariseksi tiheeksi alueeksi. Siellä syntyy tosi paljon tähtiä, pienempiä tähtijoukkoja, ja sitten nämä pienemmät tähtijoukot törmäilee ja kasaantuu tuommoiseksi isoksi, kirkkaaksi tähtirykelmäksi tuonne keskelle tuota paneelia tuossa. Mä annan tämän taas tässä pyöri. Täällä alemmissa paneeleissa myös näkyy esimerkiksi se tähtien säteily ja tähtien supernova-räjähdysten vaikutus tuohon kaasun tiheyteen. Siellä näkyy välillä semmoista vilkuttelua ja sitten semmoisia niin kuin ihan pöffähtyksiä ja räjähdyksiä, niin ne on ihan supernovia, mitkä tuolla kaasun sisällä räjähtelee. Tämä on semmoinen mahdollinen skenaario, missä voisi olla, että pallomaistähtiöikot syntyy nimenomaan tämmöisenä niin kuin hierarkisena. Ensin tähdet syntyy, sitten syntyy pienempiä tähtijoukkoja, ja sitten ne tähtijoukot törmäilee, ja sitten ne pikkuhiljaa yhteen sulautuu semmoiseksi isoksi pallomaiseksi tähtijoukoksi, hyvin tiheeksi, paljon tähtiä. Ja tämä oli yksi ensimmäisistä kerroista, milloin on pystytty ihan alusta alkaen simuloimaan, miten tämmöinen pallomainen tähtijoukko syntyy yhtä aikaa sen ison koko galaksin kanssa yhtä aikaa. Tämä on hyvin semmoinen mahdollinen skenaario sille, että miten pallomaiset tähtijoukot ehkä on syntynyt. Eli näissä meidän simulaatioissa noi pallomaiset tähtijoukot periaatteessa näyttää ihan siltä, kuin mitä me nähdään tuolla maailmankaikkeudessa. Ne on saman massa, siellä on saman kokoisia. Yksi niistä tärkeimmistä tuista, kun mä puhuin siitä, että se ikä ja iän jakauma on tärkeää pallomaisille tähtijoukoille, niin tämä on yksi juttu, missä simulaatiot voi esimerkiksi auttaa, että me saadaan kaivettua sieltä, että minkälainen se tähtien jakauma siinä syntyneessä pallomaistähtijoukossa on ja mistä se johtuu. Eli esimerkiksi se, että syntyykö se tähtijoukko semmoisessa yhdessä ryöppäyksessä vai onko siellä ollut esimerkiksi sitten törmäyksiä muihin pallomaisiin tähtijoukkoihin. Nämä on kaikki semmoisia juttuja, mitä me voidaan täältä simulaatioista kaivaa ja auttaa sitten havaitsijoita esimerkiksi tulkitsemaan, että miten pallomaistähtijoukot olisi saattanut syntyä. Yksi niistä tärkeistä ominaisuuksista näissä meidän simulaatioissa on nimenomaan se sellainen hierarkinen rakenne, niin kuin pallomaisten tähtijoukkojen synty. Eli just se, että ne rakentuu pienemmistä osasista ja sitten lopuksi niiden isompien tähtijoukkojen yhteensulautuessa sitten lopuksi on semmoinen iso pallomainen tähtijoukko. Et toinen skenaario, mitä aiemmin ajateltiin, olisi ollut, että ne olisi esimerkiksi romahtanut kerralla vaan yhdeksi isoksi palloksi niin kuin yhdellä kertaa vaan. Ja ainakaan meidän simulaation perusteella se ei näin mene. Ja tärkeimpänä myös tässä, mitä me ollaan meidän simulaatioista niin kuin tulkittu, on se, että nämä pallomaiset tähtijoukot kyllä syntyy ihan samoilla periaatteilla kuin tähtijoukot, avoimet tähtijoukot. Kaikissa galakseissa, mutta pallomaiset tähtijoukot on vaan se kaikkein äärimmäisin häntä siinä tähtien syntyprosessissa. Eli niiden syntyyn tarvitaan jotain tosi äärimmäistä, niin kuin esimerkiksi kahden galaksin yhteen törmäys tai sitten rakenteen muodostus vanhassa maailmankaikkeudessa silloin, kun kaikki
kaikki törmäili kaikkeen periaatteessa, eli siellä oli tosi sellaista turbulenttia, miten se nyt sanoisi, erittäin äärimmäisiä olosuhteita. Eli palomaistähtijoukoissa ei sinänsä ole mitään ihmeellistä niiden synnyssä, ne vaan vaatii hyvin erityiset olosuhteet, että se on mahdollista. Mä ajattelin tässä vaan näyttää, että miltä nämä nyt sitten näyttäisi havaitsijan silmin nämä meidän palomaistähtijoukot tässä meidän simulaatiossa. Että tämä vaan kiertää sitä meidän galaksitörmäystä ympäri 360 astetta ja zoomailee sinne keskiosiin, missä meillä on syntymässä siellä noita massiivisia isoja tähtijoukkoja. Siellä on noin kaikkein kirkkaimmat, mitä tässä näkyy, niin ne on ihan palomaisten tähtijoukkojen massasi. Tällaiset niin kuin renderöinnit on tosi hyödyllisiä, sit, kun yritetään just auttaa havaitsijoita ja tulkita, että mitä tapahtuu ja milloinkin. Kun havaitsija tietenkin vaan näkee aina yhden hetken, kun katsotaan taivaalle, ja varsinkin jos katsotaan kauaksi, niin havaintoja on hyvin vähän, niin me voidaan vähän niin kuin täyttää niitä aukkoja niissä havainnoissa ja yrittää sitä auttaa siinä tulkintahommassa. Tässä on vähän vanhempi kuva siitä samasta simulaatiosta. Nämä on nyt elänyt 100 miljoonaa vuotta. Ja tuolla keskellä se istuu se massiivinen pallomainen tähtijoukko, mikä meidän simulaatiossa syntyy. Kyllähän tämä nyt ihan Kääpiögalaksilta näyttää ainakin mun simulaatio ihmisen silmin. Mutta tämä ei siis mitenkään ole vielä valmis tämä tutkimusala. Meillä on edelleen avoimena kysymysmerkkinä se, että onko ne nykymaailman kaikkeuden onko ne nykymaailman kaikkeudessa syntyvät massiiviset tähtijoukot samanlaisia kuin ne vanhan maailman kaikkeuden pallomaiset tähtijoukot. Tämä on yksi aspekti, mihin me halutaan itse vastata ehkä tulevaisuudessa. Tähän tarvitaan tarkempia malleja siihen kemiaan, mitä siellä tapahtuu siellä simulaatiossa esimerkiksi. Tarvitaan vaan lisää simulaatioita ja lisää diagnostiikkaa niistä simulaatioista, että voidaan yrittää tulkita, että voitaisiko niitä vaikka siinä antenna- ja galaksissa syntyviä tähtijoukkoja tulkita, voitaisiko niiden syntyä käyttää analogiana siihen palomaisten tähtijoukkojen syntyyn. Tämä kemia on yksi iso kysymysmerkki, ja siitä on paljon keskustelua ja vääntöä myös siitä, että mitä tähtien evoluutioon liittyviä prosesseja kannattaa sisällyttää, mitkä on totta ja mitkä ei. Se on hyvin kuuma aihe tällä hetkellä. Sitten tietenkin palomaisiin tähtijoukkoihin liittyy muitakin avoimia kysymyksiä, niin kuin esimerkiksi, että onko siellä mustia aukkoja, onko ne semmoisten keskimassasten mustien aukkojen syntypaikkoja. Me tiedetään, että siellä on täytynyt olla massiivisia tähtiä, mutta mitä niille massiivisten tähtien jäänteille sitten on esimerkiksi tapahtunut. Näiden mustien aukkojen havaitseminen on tietenkin tosi vaikeaa, kun niitä tähtiä siellä tähtijoukoissa on vaan niin paljon, että siihen tarvitaan tosi tarkkoja tulkintametodeja. Ja sitten yksi kysymys, mitä tällä hetkellä on esim. Avoinna, on se, että onko palomaistähtijoukossa eksoplaneettoja. Tähtien synnyssä yleinen ajatus on se, että melkein kaikki tähdet syntyy jonkunlaisissa joukoissa, ryppäissä, avoimista tähtijoukoissa, niistä, mitkä on niitä vähän höttösempiä tähtijoukkoja, niin niistä on kyllä havaittu semmoisia kuumia Jupiterejä, semmoisia massiivisia eksoplaneettoja, mutta palomaisista tähtijoukoista ei välttämättä tämmöisiä vielä ole löytynyt, että se on yksi avoin kysymys esimerkiksi. Ja siis eksoplaneetallehan se palomainen tähtijoukko olisi ihan tosi äärimmäinen ympäristö, just niin kuin Anne aloitti tuon puheen, että se, niitä tähtiä palomaisissa tähtijoukoissa on niin paljon, että siis meidän lähin tähti on se 4 valovuotta vai mitä se on, niin meidän ja sen lähimmän tähden välillä olisi kymmeniä satoja tähtiä palomaisessa tähtijoukossa. Et planeetoille semmoinen ympäristö olisi aika hurja, mutta siis ideana erittäin mielenkiintoinen, mutta avointa on vielä, että mistä sellaisia sitten löytyisi.
Ja mä ajattelin tähän loppuun vaan mainostaa vähän yhtä Ursan kirjaa. Mulla on se itse asiassa täällä myös, koska mä sain sen maisterivalmistujaislahjaksi Jonathan Alakynniltä. Ja tämä on tosi, siis tosi hyvä kirja, jos haluaa, jos yhtään kiinnostaa simulaatiot, varsinkin universumin ja galaksiin ja tähtien simulaatiot. Täällä on ihan kaikilta skaalalta kaiken näköisiä simulaatioita. Täällä on esimerkiksi, mä oon simuloinut näitä samoja asioita. Nämä on vähän vanhempia, muutaman vuoden takaa olevia simulaatioita. Mä oon simuloinut ihan samoja galakseja itse omassa tutkimuksessani aiemmin. Että jos kiinnostaa yhtään lukea enempää, täällä on historiaa ja muuta semmoista, tosi, tosi mielenkiintoinen lukukokemus. Tässä paljolti oli se, mitä mä ajattelin sanoa tänään. Okei, kiitoksia. Kiitos tästä. Muistaessani sanon, että universumin tietokoneessa kirjasta on painosta vielä jäljellä, eli sitä saa vielä. Mä en ollut ihan varma, koska se on sen verran vanha kirja jo, mutta edelleen löytyy. Me on saatu tosi kivasti tosi hyviä kysymyksiä tänne chattiin, joita innolla alan käydä tässä läpi. Osaan sä oot vastannutkin tässä itse asiassa jo. Ootas nyt. Mikäs täällä olisi ensimmäinen? No niin, tämmöinen on, että voiko yhteen keräytyneistä pallomaisista tähtijoukoista syntyä galaksia? No ei ihan kokonaista galaksia, mutta yhteen sulautuneita pallomaisia tähtijoukkoja kyllä on. Ja ne on semmoisia kuin, miksiköhän niitä sanoisi suomeksi, ytimen tähtijoukot. Siis ne on sellaisia, mitkä löytyy tuolta galaksien keskustoista. Ne on niin kuin, vähän niin kuin tosi isoja pallomaisia tähtijoukkoja, ja niitä tutkitaan myös tosi paljon. Et se on semmoinen hypoteesi, tai no on se varmaan jo ihan oikea teoriakin, että pallomaiset tähtijoukot, kun ne päätyy galakseihin, niin ne siellä elämänsä aikana saattaa päätyä sinne galaksin keskustaan ja törmätä keskenään. Ja sitten sinne galaksin keskustaan syntyy sellainen hyvin tiheä tähdistä koostuva tähtikeskittymä. Ja tämä on se, mihin ne törmänneet pallomaiset tähtijoukot sitten yleensä päätyy. Et ei ihan kokonaisia galakseja, ei ihan senkin määritelmän mukaan, että galaksi on määritelmällisesti pimeää ainetta, jossa sitten on esimerkiksi tähtiä ja kaasua. Et kun noissa pallomaisissa tähtijoukoissa ei pimeää ainetta ole, niin niistä ei sitäkään kautta vähän niin kuin teorian tai määritelmän mukaan voi syntyä galaksi. Okei. Sitten sä osittain vastasit tähän, Matti, että mä kysyn tämän uudestaan, jos sä haluat vähän elaboroida. Kuinka kaukana tähdet ovat toisistaan pallomaisissa tähtijoukoissa ja liikkuuko ne toisiinsa nähden? Joo. Eli no siis nyrkkisääntönä pallomaisten tähtijoukkojen keskustoissa on sanotaan kymmeniä tuhansia. Joo, tuhansia, kymmeniä tuhansia tähtiä siellä ihan sisimmissä osissa, sanotaan vaikka per valovuosi vaikka. Eli niin kuin jos otetaan se sisin valovuosi siellä, niin siellä voi olla ihan tuhansiakin tähtiä. Ja niin kuin mä just sanoin, että mä just laskeskelin tuossa aikaisemmin, että se vastaa just sitä, että lähimpään tähteen, mitä meillä on se 4 valovuotta, niin siihen väliin mahtuisi se kymmeniä tai satoja tähtiä, että ne on aika tiiviisti sinne ne on pakattu. Ja ne tosiaan liikkuu siellä kanssa semmoisella, sanotaan 10 kilometriä sekunnissa nopeudella suurin piirtein esimerkiksi, että ne pyörii, kaikki tähdet siellä sutii ihan omia ratojaan, sen takia se on semmoinen pallo, eikä esimerkiksi kiekko, että ne on semmoisia hyvin satunnaisia ne radat, miten ne siellä kiertää. Ja ihan hyvää vauhtia ne kyllä siellä pyörii siellä tähtijoukossa. Tämä itse asiassa seuraava kysymys olisikin liittynyt just tähän pallomaisten tähtijoukkojen dynamiikkaan, eli pyöriikö ne, jos eivät, niin miksi ne ei romahda kasaan, ja jos pyörii, niin miksi niistä ei muodostu galaksimaista kiekkoa, mutta ilmeisesti kyseessä on just se, että ne niinku vetää kaikki vähän niin kuin radat menee ihan satunnaisiin suuntiin siellä.
Joo, se on se vähän, että minkä takia ne on semmoisia pallaroita. Sitten on myös tutkittu, että pyöriikö ne siis ihan semmoisena niin kuin kokonaisena yksikkönä. Kyllä, siis ne vähän pyörii, monet niistä pyörii vähäsen, mutta sitten suhteessa siihen, kuinka ne sitä niin kuin satunnaisliikettä siellä tekee, niin se on sitten pienempää. Että kyllä ne vähän pyörii, mutta joo, niitä pitäisi pyöriä aika paljon enemmän niin kuin samaan suuntaan, että siitä esimerkiksi kiekko tulisi. Että tämä kanssa kyllä sit kuvaa sitä syntymekanismia jotenkin, että niistä on tullut tällaisia NS-satunnaisliikkeen avulla pallomaisina olevia kohteita. Sitten täällä on ymmärrettävästi kysytty myös niistä eksoplaneetoista, joista sä puhuitkin jo, mutta mä mietin sitä, että varmaan siitä puhutaan paljon, että olisiko ne ylipäätään mahdollisia, että sanoit, että ne olisi hurjia ympäristöjä totta kai planeetalle, että pystyisikö se kiertämään edes yksittäistä tähteä, mutta näitä planeettojahan on etsitty niistä. Ja välillä muistelen lukeneeni, että välillä luultiin, että ehkä löytyykin, mutta sitten ehkä ei löytynytkään, että ainakaan niin kuin kauhean paljon niitä ei varmaan siellä. Sitten voisiko se olla, että ne vaan niin kuin sinkoilisi sieltä sitten ulos koko siitä pallomaisesta tähtijoukosta, jos siinä planeettoja joskus olisi syntynyt? Näin se varmaan saattaisi olla, koska sitten just se, että ne muut tähdet siellä aiheuttaa häiriöitä sit niihin ratoihin, että semmoinen pitkäaikaisen vakaan systeemin, missä on tähti ja planeetta, niin semmoisen niin kuin kasassa pysyminen pitkiä aikoja, se on hyvin vaikeaa. Itse asiassa nyt tuli mieleen mustista aukoista, voisiko niille, ne on kuitenkin enemmän sitten tähdenmassasi, ja mä mietin, että mahdollista, tämä nyt vähän tässä spekulaatioita, etkä säkään ehkä välttämättä osaa tähän vastata, en tiedä, muuten mietin sitä, että joku tämmöinen gravitaatiolinssi-ilmiö luulisi, että se voisi olla niin kuin, jos sieltä musta aukko menisi tähden editse, niin se voisi jotenkin kirkastaa sitä, tai, mutta varmaan näitä joku on jo ajatellut muukin kuin minä. Teknisesti varmaan joo, tietenkin se, että kun siellä niitä tähtiä on niin paljon, niin se on vähän vaikeaa, mutta kyllä varmaan jollain niin kuin pidempiaikaisella havainnointijaksolla voisi jotain tuommoista, mutta mä luulen, että enemmän ehkä havaitaan just semmoista, niin kuin, että jos on esimerkiksi vaikka tähti ja musta aukko pari, että miten se tähti siellä liikkuu ihan semmoisesta niin kuin tunnetussa gravitaatioteorian perusteella havaitaan niitä mustia aukkoja sen sijaan, että yritettäisiin sen gravitaation linssejä. Aivan. Miten pitkään on voitu tässä vaiheessa tehdä niin, kuin niin tarkkoja mittauksia, sanotaan vaikka linnunradan jostain lähimmistä pallomaisista tähtijoukoista, että olisi, että paljonko ikään kuin sitä havaintoaineistoa olisi ylipäätään ehtinyt kertyä tässä vaiheessa, olisiko se vielä edes todennäköistäkään, että meillä olisi tämän tyyppisiä havaintoja, jos niitä voisi tehdä? Niin, no joo. Tärkeimpiä, mitä meillä nyt on ollut, on tietenkin tuo Hubble-avaruusteleskooppi, ja sehän meni Ysärillä tuonne taivaalle tai vietiin sinne, eli siitä on nyt päälle 30 vuotta on dataa sieltä Hubbleelta. Että niin kuin tämmöisiä aikajaksoja olisi mahdollista, milloin on pystytty havaitsemaan ihan yksittäisiä tähtiä. Et kyllä varmaan siis semmoisella niin kuin ajan puitteissa en yhtään epäilisi, varsinkin kun niitä tähtiä siellä pallomaisissa tähtijoukoissa on niin paljon, että jos sä vaan havaitset kaikkia, niin siitä tulee jo niin kuin 10 000 pistettä per tähtijoukko, mutta että aivan. En sitten tiedä tarkemmin. Joo. No se oli multa vähän tämmöinen inspiroitunut äkkiä, vaan rupesin repimään mielestäni tällaisia kysymyksiä, mutta meillä on vielä lisää täällä chatissa. Onko linnunradasta tunnistettu tähtiä, jotka ovat peräisin pallomaisista tähtijoukoista? Joo, ja se on yksi niistä tärkeimmistä kanssa, miten näitä pallomaisten tähtijoukkojen niin kuin menneisyyttä yritetäänkin tulkita, että esimerkiksi katsotaan vaikka olemassa olevien pallomaisten tähtijoukkojen ympärille, sieltä löytyy yleensä tähtiä, jotka ei ole enää siinä joukossa, mutta ne on jäänyt sitten jälkeen ja sitten niitä voidaan yhdistää siihen joukkoon ja katsoa, että kuinka se on vaikka menettänyt massaa siinä galaksia kiertäessään. Sitten toinen on myös se, että voidaan ihan yrittää löytää
semmoisia niin kuin vanoja tähtiä, että vaikka siellä ei olisikaan pallomaista tähtijoukkoa, niin voidaan yrittää katsoa semmoisia tähtivanoja, missä voisi esimerkiksi olla tähtiä, jolla on samanlaiset ominaisuudet, sama ikä, sama metallisuus, sama koostumus, niin ne voisi olla niin kuin alun perin kotoisin pallomaisesta tähtijoukosta, mutta se pallomainen tähtijoukko onkin vaan hajonnut elämänsä aikana. Et nämä on kans siis justkin niin kuin tähtiä, jotka on kotoisin pallomaisista tähtijoukoista, vaikka ne ei enää pallomaisista tähtijoukossa olisikaan. Se on tosi hyödyllistä myös. Mulle tuli tästä itse asiassa mieleen semmoinen kysymys, että kun sä tuossa, se oli enemmän tämän esitelmän alkupuolta, siinä oli niin kuin linnunrata tai kierteisgalaksi kuvattuna ikään kuin päältä päin ja sitten sivulta. Ja sitten siinä sivulta olevassa kuvassa oli tämmöinen asia kuin tähtihalo. Ja mä ajattelin, että voisiko sitä vähän käsitellä tarkemmin, mikä se itse asiassa on, koska se ei välttämättä kaikille ole selkeä, että ja voisiko se, missä määrin se liittyy mahdollisesti näihin pallomaisista tähtijoukoista karanneisiin tähtiin. Niin no siis linnunradassa on vähän niin kuin kaksi semmoista vanhaa tähtiosaa, sanotaanko, että siellä on se keskuspullistuma siellä keskellä ja sitten on se halo. Se halo on vaan semmoinen pyöreä tai ellipsoidinen tähti, sumu vähän niin kuin, tai siis että se on isompi kuin se tähtikiekko, mikä siinä on, ja se on paljon isompi kuin se siellä keskustassa oleva keskuspullistuma. Ja siellä on paljolti vaan tosi vanhoja tähtiä. No, se on niinku niitä kaikkein vanhimpia osia linnunrataa. Ja joo, siis ne kyllä liittyy myös niihin pallomaisiin tähtijoukkoihin, että ne on sieltä ihan alkuajalta kotoisin ne tähdet, mitä siinä halossa sitten on. Halolle, en tiedä, onko sille edes suomennosta mikäänlaista, mutta se, että se on semmoinen niin kuin tasaisemmin jakautunut kokoelma, tosi vanhoja tähtiä siellä, niin kuin, joka ympäröi sitä linnunrataa periaatteessa joka puolella. Vähän niin kuin. Jep. Sitten on tämmöinen kysymys. Hajoavatko pallomaiset tähtijoukot silloin, kun ne törmäävät emogalaksiin vai sujahtavatko vain läpi? Joo, se on oikeastaan myös yksi tutkimusaihe just, että mitä tapahtuu silloin, kun ne päätyy sen galaksin mukana semmoiseen isompaan galaksiin. Se riippuu ihan siitä, että selviääkö se pallomainen tähtijoukko, niin se riippuu siitä, että miten se törmää siihen galaksiin. Eli jos se menee sieltä ihan keskustan läpi huonossa, hyvin huonot nopat oli silloin, ja sitten jos se päätyy sinne keskustaan, niin luultavasti se sitten helpommin tuhoutuu, koska siellä on enemmän kaasua, enemmän tähtiä, mitkä sitten aiheuttaa häiriöitä siihen sen pallomaisen tähtijoukon sisuksiin, ja sitten se menettää massaa, mitä keskemmältä se käy niin kuin läpi siitä galaksista esimerkiksi. Mutta sitten taas, jos on hyvät todennäköisyydet, hyvät nopat, kun pallomainen tähtijoukko saapuu galaksiin, ja se päätyykin kiertää vaan sinne ulkoosiin, niin silloin ne voi elää ihan rauhassa, sukkana vaan justkin kymmenen miljardia vuotta. Et se vähän niin kuin riippuu siitä, että mihin kohtaan sitä galaksia se esimerkiksi sitten sattuu osumaan se törmäys. Täällä on tämmöinen kysymys, mitä itse asiassa käsiteltiin siinä esitelmässä aika pitkällisesti, eli että voiko nykyään syntyä uusia pallomaisia tähtijoukkoja, ja vastaushan oli, että ehkä. Matti, että ehkä sä haluat vielä käydä uudestaan läpi, mutta mulla tuli siihen liittyen vähän semmoinen, että jos niitä modernissa maailmankaikkeudessa syntyy ehkä edelleen, niin selvästikin niitä syntyy enemmän just varhaisessa maailmankaikkeudessa, ja miksi näin on? Niin, no suurin osa maailmankaikkeuden tähtimassasta on syntynyt kauan aikaa sitten, siis meidän näkökulmasta kauan aikaa sitten, että joskus siellä 10 miljardia vuotta sitten syntyi suurin osa tähdistä, ja samaan aikaan ne pallomaiset tähtijoukot on sitten kanssa syntynyt, että niitä on näissä kaikissa galakseissa, ne on sieltä
menneestä maailmankaikkeudesta. Ne on ne vanhat pallomaiset tähtijoukot. Nykyään syntyy paljon vähemmän tähtiä. Ja noi tommoset hyvin äärimmäiset olosuhteet on nykymaailmankaikkeudessa paljon harvinaisempia. Että just tollainen galaksien yhteen törmäys, niin niitä tapahtuu nykyään paljon vähemmän, jolloin sitten niitä mahdollisia uusia pallomaisia tähtijoukkojakin syntyy paljon vähemmän. Et se on nykyään paljon hitaampaa. Et jos sitten halutaan paljon analysoida pallomaisia tähtijoukkoja, niin on pakko vaan katsoa niitä vanhempia. Niitä vaan on enemmän. Aivan. Sitten tämmöinen kysymys. Onko linnunradan napa-alueiden yläpuolella pallomaisia tähtijoukkoja? Miten ne reagoivat linnunradan keskustan mustan aukon ainesuihkuihin? Joo, kyllä niitä sielläkin käsittääkseni on. Linnunradan musta aukkohan, no se on aika rauhallinen musta aukko kai käsittääkseni, noin niin kuin mun supermassiivisten mustien aukkojen luokassa. Et, niin, nämä pallomaiset tähtijoukot kumminkin koostuu tähdistä, että jos siellä se musta aukko vähän suihkuttelee, niin se ei välttämättä ihan kauheasti vaikuta niihin pallomaisiin tähtijoukkoihin. Et se, jos niissä olisi kaasua, niin se olisi sitten eri juttu. Mutta en ole itse asiassa kauheasti muistanut lukeneeni, että miten tätä esimerkiksi olisi tutkittu. Mielenkiintoinen ajatus. Ainakaan linnunradan musta aukko ei ole selvästi ampunut hajalle niin pallomaisia tähtijoukkoja. Nimenomaan. Hyvä. Meillä ei ole chatissa tällä hetkellä vielä, nyt jos tulee vielä jollekulle mieleen kysymyksiä, niin kirjoittakaa äkkiä. Mä sillä välin kysyn tällaiseen ihan hyvin tämmöiseen perustavanlaatuisen kysymyksen, joka mä ajattelin kanssa, että se ei ole kaikille selvää. Että miten, tässä on paljon puhuttu pallomaisten tähtijoukkojen iistä, minkä ikäisiä ne ovat, niin miten se niiden ikä voidaan määritellä? Miten sen kimppuun päästään? Tästä voisi pitää ihan kokonaisen luennon. Siis se on periaatteessa sitä, että havaitaan niitä yksittäisiä tähtiä pallomaisessa tähtijoukossa ja mitataan niille vaikka niiden kirkkaus ja sitten vaikka lämpötila. Ja sitten kun niille kaikille tähdille siinä klusterissa, siinä pallomaisessa tähtijoukossa määritellään tietyt ominaisuudet, niin ne voidaan sitten laittaa kuvaajaan yksitellen. Ja kun ne kaikki tähdet pannaan siihen kuvaajaan, niin niistä itse asiassa muodostuu ihan semmoinen siisti viiva, minkä ne piirtää. Esimerkiksi semmoiseen niin kuin kahden suureen, vaikka nyt lämpötila- ja kirkkausakseleille. Ja se viiva sitten periaatteessa, semmoinen samanlainen viiva voidaan koostaa teoriasta. Eli me voidaan tehdä teorioita siitä, minkälaisia tähtiä, miten eri massaiset tähdet elää, kuinka kauan ne elää, minkä kirkkauksissa ne on. Ja me voidaan vertailla sit sitä, että miten ne tähdet siinä tähtijoukossa on siinä kuvaessa ja miten semmoinen malli näyttää siinä kuvaessa. Ja sit me voidaan yrittää löytää paras mahdollinen vastaavuus niiden tähtien siinä tähtijoukossa välille ja sitten erilaisten tähtikokoelmamallien välille. Ja tätä kautta me sitten voidaan yrittää löytää, että mikä ikäinen se pallomainen tähtijoukko on. Ihan vaan sen mukaan, että minkä muotoinen se pallomaisen tähtijoukon tähtipopulaatio on siinä kuvaessa. Se on aika monimutkainen metodi, niin kuin silleen ihan tavallisellekin tähtitieteilijälle ymmärtää, mutta se on periaatteessa yhdistelmä sitä, että rakennetaan iso kasa malleja ja sitten vertaillaan sitä pallomaisen tähtijoukon tähtipopulaatiota niihin malleihin ja yritetään löytää paras matchi. Voisiko sanoa näin, että tähdet enemmän tai vähemmän ikääntyy ennustettavalla tavalla ja sitten kun me nähdään paljon tähtiä, niin voidaan katsoa, että minkä ikäistä porukkaa täällä nyt sitten pyörii. Että. Joo. Et just se, että jokaisella tähdellä on niinku, tähtien ikä riippuu periaatteessa siitä, että minkä massasia ne on, kun ne syntyy. Sitten esimerkiksi siitä, että minkä massasia tähtiä me nähdään elossa ja
minkälaisissa elämänsä kehitysvaiheissa, niin me voidaan siitä yrittää tulkita, että minkä ikäinen se pallomainen tähtijoukko sitten on. Et jos siellä on esimerkiksi massiivisempia tähtiä elossa, niin sen on pakko olla nuorempi, koska niiden pitäisi kuolla aika nopeasti. Kun sitten taas, jos siellä on vaan semmoisia pieniä tähtiä, mitkä elää pitkään ja kaikki muut on sitten jo elänyt elämänsä, niin luultavasti se pallomainen tähtijoukko sitten on aika vanha. Jep. Hei, ihan mahtavaa. Kiitoksia tästä esitelmästä, Natalia. Myöskin kiitoksia kuulijoille. Me jatketaan Ursan esitelmien parissa ensi keväänä taas. Kiitos. Kiitos paljon.